Tervetuloa videolle. Tänään unboxataan ja lennätetään uutuus. Volantex Ranger 600 Stunt Edition liidokki. Tämä on nelikanavainen RTF-malli, joka lupaa yhdistää helpon ohjattavuuden ja stunttipotentiaalin samaan pakettiin. Katsotaan ensin, mitä kaikkea laatikosta löytyy. Laatikosta löytyy itse kone, jonka siipien kärkiväli on 600 mm. Materiaalina on EPP-vaahto, joka on tunnettu keveydestään ja kestävyydestään juuri sopivaa aloittelijoille, mutta myös kokeneemmille lennättäjille, jotka haluavat rennon harjoituskoneen. Mukana tulevat myös lähetin, akku, laturi sekä varaosat, eli kaikki mitä tarvitset ensimmäiseen lentoon. Runko on kompakti mutta jämäkkä ja gyrojärjestelmä huolehtii vakaudesta. Nelikanavainen ohjaus antaa mahdollisuuden tehdä jyrkempiä käännöksiä, rullauksia ja tietenkin stuntteja. Unboxauksen jälkeen on aika mennä kentälle ja katsoa, mihin Ranger Stunt Edition pystyy. Akku paikalleen, virta päälle ja lennokki on hetkessä valmis nousuun. Heti ilmassa huomaa, että gyron ansiosta kone reagoi pehmeästi, mutta tottelee tarkasti ohjausta. Tämä tekee siitä täydellisen sekä aloittelijoille, jotka haluavat oppia perusasiat, että harrastajille, jotka hakevat rentoa sunnuntai-koneetta. Ranger liitää kevyesti ja pysyy ilmassa pienelläkin kaasulla. Pitkä liito ja hyvä balanssi tekevät lentämisestä rauhallista ja nautittavaa. Samalla nelikanavainen ohjaus mahdollistaa terävät käännökset ja sulavat liikkeet. Kun lisätään tehoa, kone paljastaa todellisen luonteensa. Stunt Edition tekee rullauksia, silmukoita ja näyttäviä kaarroksia. Kaikki hallitusti ja ilman, että ohjaajan täytyy koko ajan taistella koneen kanssa. Tämä yhdistelmä vakaudesta ja ketteryydestä on harvinaisen onnistunut tässä kokoluokassa. Ja mikä parasta, lasku on helppoa. Kone liitää alas rauhallisesti ja koskettaa maata pehmeästi, mikä vähentää aloittelijoiden stressiä ja pidentää koneen käyttöikää. Volantex Ranger 600 mm Stunt Edition tarjoaa paljon vastinetta rahalle. Se on kevyt, kestävä, helposti hallittava ja samalla riittävän ketterä temppuihin. Kaiken lisäksi mukana tulee kaikki tarvittava, joten pääset taivaalle heti unboxauksen jälkeen.